Mennään se asunnolle. Sitten poliisiasemalle. Sopii. Laita se takki päälle. Haluan näyttää sulle yksi paikka. Rukoilkaamme vainajan sielun puolesta. Oletko miettinyt, että alkaisit tutkimaan Solen murhaa mun piikkiin? En halua tietää enempää. Tämä asia ei enää kauan vaivaa meidän liiketoimia. No, minä haluan tekijän yhtä paljon kiinni kuin sinäkin, että miten voi olla avuksi? Sä lupasit ottaa selvää tuosta nimilistasta. Sen verran sä lupasit. Mä tarvitsen kaksi ammattimiestä, jotka ei turhia huutele jälkikäteen. Juttu muuttuu koko ajan vaan omituisemmaksi. Sisko on tapettu, vaimo paukahti huoraksi. Ja mua syydetään molempien murhasta. Kiitos. Kauhea, miten sitä voi löytää ystävistä niin pimeitä puolia.